Antonio ensimmäinen, joka kolauttaa. Ja sieltä! Hyvä. No niin, onko täälläkin stadin veijareita? En oo, mä Vantaalta. Sä oot Vantaalta, no se on ihan eri juttu. Teille stadista. Nyt on 80€ tarjolla, jossa on 90€. Nyt aina mennä! Hei, morjes taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Se olisi taas MKO-ympäristöpalveluiden oma Jäte Jussi saapunut tänne Jyväskylän keskustaan. Huhujen mukaan teräsmies sekä Batman oli ihan nöösipoikia tämän Jäte Jussin rinnalla. Tän kertaisessa haasteessa meillä ei tarvitsekaan voimaa, ei tarvitse kestävyyttä, vaan lähdetään etsimään äärimmäistä tarkkuutta. Lähdetään selvittää, minkälaista puttaustaitoa ihmisiltä oikein löytyy. Frisbee-golfi on nykyisin äärimmäisen suosittua. Uusia väyliä, kenttiä putoilee kuin sieniä sateella. Mutta ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin nyt ollaan erittäin lähellä maagista 10 000 tilaajan rajaa, joten eiköhän korjata se tämän videon avulla, jotta saadaan 10 000 tilaajaa täyteen, koska 10 000 tilaajan spesiaali eeppinen haastevideo on jo suunnitteilla. Ja varmasti sinäkin sen haluat nähdä, jotenka klikkaa tässä vaiheessa kanavatilauksia ja nyt lähdetään selvittämään, mistä me löydetään oikein tämä putteri. Ja haaste tulee menemään siten, että meillä on kaksi kiekkoa. Jos saat putattua yhden kiekon, nappaat 10€. Jos saat putattua kaksi kiekkoa, nappaat 20€. Niin katsotaan, mikä se matka oikein voisi olla. Ei mitään metrimäärästä, mutta tälleen niin sanotusti peristuntumalla, jos mennään. Tää näyttäisi itse aika hyvälle tää. Tässä on oikein tämmönen niinku heittoalue. Eikös frisbeegolfissa aina oo semmonen, mistä heitetään ne? No testataan ekaks. Mä testaan ekaks tästä. Sen jälkeen Henna testaa yhdestä 10, kahdesta 20. Jos mä saan molemmat, niin me lähdetään saman tien Hennan kanssa Havaijille täällä. Katsotaan vaan, ettei ihmisiä ole hirveesti eessä. Tulee pian vielä kallis lasku tästä, kun jonkun takaraivoon kolauttaa, niin lähtee taas satanen ja sitten lähtee vahingonkorvausrahoja vielä hyvää määrää. Meneekö? Helposti. Ei mihinkään. Mit? Ei ollut kaukana. Ei ollut kaukana ja se menee taas tuolla. Ensimmäinen heitto meni semmoinen 50 metriä taaksepäin. Katsotaan toinen nyt. No niin, sitten alkaa meidän hunttaus eli metsästys. Katsotaan minkälaista frisbeegolf-taitoa löytyy. Lähtikö pojat ensimmäisenä kokeilemaan? No niin. Ei. Meikäläinen tuulettaa täällä, että jes, vielä toistaiseksi pysyy rahat täällä meikäläisen povitaskussa. Mutta katsotaan, täällä on sen verran nytte kovanäköinen kaveri, että lähtisikö tästä näin. Oi, ei kaukana, ei kaukana. Ai. Ja minä tuuletan täällä kerrankin, että jes, jes, ei vaan. Mitä sanot, Henna? Kauanko joutaa metsästä, että joku tulee saamaan tää? 5 minuuttia. 5 minuuttia. Mä veikkaan, että joku kyllä tästä nyt. Siellä katsoi jo vähän niinku syljeskellään käsiä ollaan silleen, että perkule nyt lähtee. Mikä herran nimi? Roope. Roope? Joo. Onko Roope kova frisbeegolfmies? No en hirveästi. En oo tänä kesänä varmaan kertaa. No kato nyt, laitat jauhot suuhun niille, ketkä on enemmän pelannut ja kattelee, että kyllä olisi niin helppo haaste taas. Oi, ei kaukana. Nyt. Ja mä tuulettelen täällä, että Jussi 1 Roope 0. 10, 11, 12. Se on 12 metriä. 13 metriä tälleen peristuntumalla, mutta ei oo mittanauhaa, mutta meillä on täällä sen sijaan seuraava heittäjä. Kukas täällä on tänään? Otto. Otto. Mitä Otto sanoo? Putataanko 1 vai 2? No kyllä me kahdella lähetään. No kyllähän me kahdella lähetään. Otolle 20 on aina parempi kuin 10. Niin. Nyt räjäytäpäs tää kompassi. Ai. Se oli vähän niinku lätkässä, oikein kilahti vaan tolppaa, mutta ei ihan. Ja katsotaan sitten taas seuraavaa yrittäjää. Nyt näyttää, että yrittäjiä riittää, mutta mistä me löydetään semmonen tekijä, mies tai nainen, joka tässä nyt sitten onnistuu, niin panokset kovenee ja tulee kahta kauheampia frisbee-heittäjiä. Kukas täällä sitten seuraavana lähtee yrittämään? Tane Helsingistä. Tane Helsingistä! Nyt kuule, nyt sulla on oikein aika näyttää jyväskyläläisille, että täällä Junttikylässä ei saata yhtään mitään, vaan stadista tullaan ja putataan, niin ehdottomasti. Lähteekö molemmat? Pitäis lähteä. No niin, sitten ei muuta kuin tähän heittoalueelle ja no niin, Tane Helsingistä! Oi! Nyt!
Kato, ei se aina auta se stadistakaan olo ihan, mutta tuota, niin se oli lähellä kuitenkin. Ensi kerran. Onko täällä muita stadin miehiä? Onhan tässä. Täällä on koko stadi tullut tänne näin, testaamaan haastetta, niin ei muuta kuin kokeilemaan. Hyvä. No niin, onko täälläkin stadin veijareita? En oo, mä Vantaalta. Sä oot Vantaalta, no se on ihan eri juttu. Teille stadista. Ootko kova frisbeegolfijätkä? No joskus aikanaan kävin kesästä. Vielä on 10 € mahdollisuus! Ei mikä siinä on, kun ei auta, onko Helsingistä vai Vantaalta, niin ei vaan, ei, tällä kertaa ei vaan onnistu. Mä veikkaan, että jos joku löytyy jostakin Pihtiputaalta, niin se tekee heti ensimmäisellä molemmat tosta noin. Onko mies kanssa näitä etelän veteliä vai? Mä en oo näitten kaveri, mutta Helsingistä myöskin. Ei todellakaan noitten kaveri. Niin, mä todellakaan oon noitten kaveri. Äskeiset veti niin pohjattomat, luokattomat suoritukset, niin mä en halua edes tuntea niitä. Mutta nyt on teikäläisen näytön paikka. Antonio ensimmäinen, joka kolauttaa. Ja sieltä! Oi! Nyt Antonio! Ei! Onko meidän kori kirottu vai mikä tässä on? Se äskeinen ensimmäinen oli kyllä nimittäin todella lähellä. Todella lähellä. Onko taas, mistä päin on tänne junalla oikein tultu? Muuramesta. No nyt! Mä uskon, että tässä on ensimmäinen voittaja. Muurama ei ole koskaan pettänyt. Katsotaan miten tällä kertaa. Ei paineita. Lähteekö Muuromeen 10 vai 20 €? Nyt! 40 €. Kato! Tulkaa kokeilee heittää frisbeitä, mitä ei maksa. Yhdestä korista nappaa 10 €, kahdesta korista 20 €. Tänne jonon jatkoksi vaan. Nyt täällä on semmonen daami, joka tulee näyttää äijille, että miten sitä fribaa oikein heitetään. Ootko kova frisbee heittäjä? No en oo kauhean kova. Mutta nyt sulla on tilaisuus näyttää kaikille. Lähetäänkö kahdella vai yhdellä? Kahdella. No totta kai, jos saa valita 10 € tai 20 € niin tyhmähän se on, jos ei 20 € ottais, niin nyt! No niin, sitten fannille vähän kättä yhteen! Fanni lähtee kohta 20 €, eikä vapana! Näytet kaikille! Lähellä! Nyt sä teet sen, Fanni! Mikä herran nimi? Ihan Ripeeksi. Ihan Ripe. Mistä päin Ripe oikein on tänne ytimeen pamaan? Turusta. Joo, ei mitään sen kummemmin. Katsotaan, onko Turku nyt se, joka näyttää kaapin paikan muille. Ootko ollut tai ootko kova frisbeegolf-mies? No en mä oikein. Kyllä mä seurailen. Mutta kato, nyt on Ripeen mahdollisuus niin sanotusti nousta frisbeegolfi aateliin. Kerrassa tehdä selväksi, kuka tän game hallitsee. Suoraan Turusta, Ripe, ole hyvä. Kiitos. No niin, ja Ripe lähtee 10 €. Ai. Nyt Ripe. Hyvä. Ei. Ripe ei onnistunut mitään, mutta kun hän ottaa meidän kylti. Tää oli hauska, kun mietittiin tätä matkaa, että miten kaukaa oikein heitetään. Niin me otettiin varmuuden vuoksi mukaan myös liina. Että olisi voinut sitten olla silmät, jos tää menee liian helpoksi. Mutta näyttää, että sitä liinaa ei nyt ainakaan vielä tarvita. Mutta nyt, mistä päin mies on kotosi? Ihan Keravalta. Keravalta? No niin, panokset vaan kovenee. Mitä sanot Keravan Kollina? Lähteekö 1 vai 2 koria? Kyllä tästä 20 otetaan ilmanen launska. Keravan kovin Kolli! Lähteekö 1 vai 2? Ai, sitten! Jännitys on käsiin kosketeltavaa. Meillä on noin Balttiarallaa 6-7 heittäjä takana ja ei yhtään koria vielä. Mutta ilokseni saan ilmoittaa, että tilanne tulee muuttumaan hyvinkin pian. Kyllä. Koska vieressäni on herrasmies nimeltä Joonas. Joonas. Ja Joonas on tullut tänne Jyväskylän kompassiin. Muuramesta. Nyt. Sulla on mahdollisuus vielä tää Muuramen maine pelastaa. Sen verran pitkä kaveri, että voisiko nyt olla mahdollisuus? Nyt voisi olla mahdollisuuksia, oikein kunnon etukeno ja sitten kuule semmonen täydellinen putti. No niin, sitten kättä yhteen, 10 €! Nyt täytä! Olisi pitänyt saada toi pakkis Mike paikalle, sehän on kova fribamies, se olisi tehnyt heti ensimmäisellä. Tai olisiko tehnyt 1 vai 2? Mä veikkaan, että 2. Mutta meillä on täällä seuraava niin sanottu tekijämies, kuka täällä tänään on? Kasimir täällä menee. Kasimir? Mistä päin Kasimir on tänne tullut? Ihan Jyväskylästä. Noniin. Kuokkalasta. Hei, nyt on Kuokkala äijä, meidän miehiä. Nyt on niinku mahdollisuus näyttää ja lunastaa tää Jyväskylä, että me ollaan niinku ykkös place to be. Jotenka, montako kiekkoa tänään nakutat? Yksi menee vähintään. Yksi vähintään? Noniin. Nyt! Lähteekö 10 ainakin? Ei.
Ai. Meneekö Usko Kuokkalaankin nyt vai mitä tässä oikein tapahtuu? Mitä sä Henna sanot, että löydetäänkö me mistään tämmöstä onnistujaa? Pitäisikö sit tuonne silmät vielä? Niin, pitäisikö sit tuossa silmät? Pitäisikö lähteä kotiin vaan suoraan, kun ei tää tänään näytä oikein onnistuvaa, mutta mulla on usko kuitenkin, että vielä joku tulee ja yllättää, mutta mistä se löydetään, niin katsotaan. Onko täällä kova frisbeegolf-mies? No en oo kyllä pitkäänkaan heittänyt, mutta katsotaan nyt. Joo, mutta kato, turhia heittoja kannata heittääkään. Ainoat semmoset, mistä niin saa jotain hyötyä. Me pelaa frisbeegolfia, niin harvoin sulle rahaa siitä annetaan, mutta nyt on mahdollisuus loistaa. Nyt ei tule kättä yhteen! Eetu lähtee täältä 20 euroa rikkaampana, mulla on semmonen kutina tässä. Eetu sanoi, että kohta tehdään ruumiita niin sanotusti, että täältä tulee. Sitten Eetu, 10 vähintään. Ei mitään, kato, tää heitto vasta ratkaisee, Eetu. Kyllä. Nyt mennään. Ai. Valitettavasti tällä kertaa Eetu veti vesi perään niin kuin kaikki muutkin yrittäjät, mutta kyllä me vielä se löydetään vai mitä Henna? No niin, nyt meillä löytyy kaveri, jonka tunnistan vierailla ainakin hauiskääntövideolla. Olevat hauperista ainakin nyt niin pumpissa ja tikissä, että pitäisi ainakin jaksaa tonne asti heittää. Mut mitä sanot muuten, ootko kova frisbeegolf-mies? No en oo koskaan kyllä heittänyt aikaisemmin. Kato, nyt sulla on mahdollisuus laittaa niin luu kurkkuun kaikille tämmöisille alaharrastajille, jotka jonottaa tuolla frisbeegolf-päkien kanssa ja kysyt, saako heittää omilla kiekoilla. Nyt näytät kaikille meille. Sitten Kake näyttää tänään, kuka on paikan kuningas. Oi jo, miten lähellä! Nyt! Ai. Oi Kakee sentään, miten se olikin niin lähellä, mutta ei aivan. Jos tää näyttää, että tästä ei tuu yhtään mitään, niin me nostetaan panoksia ja isonnetaan rahasummaa, että edes joku voittaa. Katsotaan nyt vielä muutamat. Se on sen verran porukkaa jonottamassa, että mä uskon, että täältä tulee joku fripavelho, mikä näyttää meille kaapin paikan. Onko se tämä pojankoltiainen? Mikä herran nimi on? Lukas. Lukas? Mitä Lukas sanot? Onko frisbeegolfi teikäläisen niinku juttu? No ei oo kyllä ollenkaan. No mutta nyt sulla on mahdollisuus kuitenkin näyttää kaikille, että vaikka se ei ookaan se oma juttu, niin siinä voi silti netota pienen summan rahaa. Nyt Lukas! Läjäytäpäs tää kompassi! Heitä sillä mun taktiikalla. Alkuun mä tuulettelin, kun porukka ei onnistunut, mutta sitten nyt mä rupean olemaan silleen, että voi, kun kuule rahat painaa täällä povaarissa niin paljon, että nahkatakkeen meinaa jaksa kantaa, niin saisiko sitä nyt jollekin jaettua, mutta katotaan. No niin, sit jos ihmiset ihmettelee, missä oikein on kyse, tulkaa heittää frisbeitä, ei maksa mitään, saatte heitettyä yhden kiekon koriin, nappaatte 10 euroa, kaksi kiekkoa 20 euroa. Kukaan ei ole vielä onnistunut, jotenka nyt olisi hyvä sauma näyttää, mitenkä frisbeitä oikein heitetään. No niin, sitten kukas meillä on täällä seuraavana yrittäjänä? Erika. Mitä sä Erika sanot? Onks sä semmonen frisbeegolf-velho, joka nyt näyttää äijille ja mimmeille, että miten tää oikein hoidetaan ja ensimmäinen, joka nappaa 20 euroa? Joo, siihen lähetään. Mutta en oo kuin kerran aiemmin heittänyt frisbeitä, mutta siihen lähetään. No niin, mutta kato nyt, kerran aikaisemminkin riittää. Ja nyt laittakaa kättä yhteen, niin lähtee! Mutta yritys oli hyvä, Nyt kaikki, jotka kattoo, niin tulkaa heittää frisbeitä. Heität yhden frisbeen, saat yhden korin, saat 10 euroa. Heität toisen, saat 20 euroa. Kukaan ei ole vielä onnistunut, joten nyt on kaikkien mahdollisuus tulla näyttämään, että mitenkä näitä kiekkoja oikein puttaillaan. Morjesta! Mitä äijä? Mitäs tässä? Voit sä nyt oikeesti luoda meihin sen verran taas uskoa tää frisbeegolfiin, että nyt lähtis ja tulis niin ainakin yksi. Joo, helpot pois. Mistäpä äijä on tullut? Jyväskylästä. No niin, nyt Jyväskylä oma poika. Nyt mä luotan suhun. Aleksi, nyt näytät kaikille miten lähtee. Ai, Aleksi, nyt se menee. Sanotaan, että ensimmäinen oli hyvin lähellä, mutta ei. Mutta täältä löytyy, onko tää sun kavereita? Yes. No niin, sanotaan, että sulla on vielä niinku mahdollisuus pelastaa äijien maine. Mitä veikkaat? Onko saumoja? On saumoja. Kyllä se menee sitten. Menee kun laittaa. Yhdellä vaan yksi vai kaksi? Laittaa molemmat. Laitat molemmat ja molemmille sitten kympit, niin katso, se on hyvä diili. Niin. Kyllä. Yes. No niin, sitten laittakaa Nikolle kättä yhteen. Niko, nyt näytä kaikille. Ai.
Mä ootan oikeesti, kuka se yhden korin saa, ja sen jälkeen tää kun jäähalli, kun tää räjähtää, että jäähä, mutta ei, ei yhtään vielä. Sitä vielä odotetaan. Nyt meillä on täällä semmonen tilanne, että mä uskon, että homma ratkennee ja kohta kaikki päästään tuulettamaan täällä Jyväskylän keskustassa. Kuka meillä täältä oikein löytyy? Ela. Ela, mitä sä Ela sanot? Onko nyt saumaa näyttää kaikille, että mitenkä tää kun kompassi oikein räjäytetään ja tehdään koriin? No, en tiedä. En tiedä, mutta me luotetaan Ela suhun. Takana on hyviä kannustajia. Mitä te sanotte? Voiko Ela pärjätä tässä? No niin, Ela, nyt näytät kaikille. Sitten Elalle vähän kättä yhteen. Ai. Sulla on mahdollisuus vielä kymppiin. No niin, kukas meillä täällä tänään oikein on yrittämässä? Felicia. Felicia. Mitä sä Felicia sanot? Lähteekö nyt? En eläs, kuule nyt. Nyt jos sä itse uskot siihen, niin voi olla, että ei onnistu. Ei vaan, voi olla, että onnistuu. Nyt Felicia, näytät kaikille. Ja vielä yksi. Nyt Jessica, tää on sun heiniä. Lähellä. Nyt Jessica, vielä yksi. Tän sä pystyt. Ai. Kyllä se lähellä on, mutta tää on yllättävän haastava tällä kertaa. Sitten meillä on seuraava seppä saapunut paikalle. Mikä äijän nimi on? Jaajo. Mitä sä jo sanot? Oot sä fribamies? On mä sitä joskus hävistänyt vähän sanottu. Nyt Jaajo, sulla on mahdollisuus näyttää. Mitenkä putataan? No niin Jaajo, nyt! Ai, lähellä. Äsken mä tässä ehottelin, että mitä jos tehtäisiin sillä tavalla, että nostetaan panostaa, että jos saa yhden koriin, saa 20, jos saa kaksi koria, saa 40. Meillä ei ole koko iltaa täällä aikaa olla, joten tehdään silleen, että pelataan upporikas tai rutiköyhää. Se, joka tulee saamaan yhdenkin korin, nappaa 80€. 80€ on siis tarjolla. Kuka täältä lähtee 80 rikkaampana? Joo, ja tän 80 jälkeen peli ratkee ja se on siinä. Äijä, siinä se katteli tälleen, että mä oon vielä peristaskuun tästä vähän rahaa, niin taitaa olla fribaamiehiä. No vähän sitä tullut fribailtua. No kato nyt, just kun mä nostin nää panokset, tänne tulee tämmönen velho, joka sitten katkaisee peliin ja kaikki joutuu lähteä kotiin, niin katotaan, onko tässä 80€ mies, mikä äijän nimi on? Noa. Hei Noa, sä äijä ollut videolla aikaisemminkin. No niin, nyt on 80€ tarjolla, jos saa yhdenkin korin. Noa, nyt anna mennä! Joo! Ai pyhä jysäys! Hyvä Noa! Yes! 80! Samaan tien kun nostettiin pottia ylöspäin, tulee paikalle Noa, joka ottaa frisbee ja nakkaa tosta noin. Noalle tää on kyllä niinku erittäin hyvä päivä, mutta muille todella harmi. Sitten lähtee palkanmaksu, jota näin hyvästä suorituksesta maksaa todella mielellään. 10€, 20€, 30€, 40€, 50€, 60€, 70€ ja 80€. Ja sitten vielä pakollinen kysymys. Noa, mitä sä aiot oikein tällä rahasummalla nyt tehdä? Ehkä säästää tai sitten vaan käyttää niin jonnekin heräteostoksiin. Heräteostoksiin? No sanotaanko, tuo ensimmäinen säästäminen kuulosti kyllä kanssa erittäin hyvälle. Et jos heräteostoksia teet, niin sovitaanko Noa, että heräteostoksia tällä yhdellä ja loput niin säästöä ja sitten mietitään. Joo, myöhemmin? Sovitaan näin. Näin tehdään. Hei, aivan mahtavaa. Noa on Jyväskylän frisbeegolf-kuningas, tai Keski-Suomen frisbeegolf-kuningas. Nyt valitettavasti pelattiin upporikasta tai rytiköyhää, ja heti kun me nostettiin panosta, peli ratkesi, meiltä löytyi voittaja. Harmi sikäli, koska meillä oli täällä vielä paljon yrittäjiä, mutta tällä kertaa tällä tavalla. Olisiko äijä vielä onnistunut? Oli niin kova suoritus tossa, että kyllä mä olisin heittänyt sisään sen herran, mutta hienosti älytön heitto. Jos et ole vielä tässä vaiheessa kanavaa tilannut, klikkaa ihmeessä tilaukseen, koska meillä on todella paljon haasteita peristaskussa ja povitaskussa ja rintataskussa joka taskussa, jotenka me nähdään taas ensi kerralla. Todella hyvin oli taas väkeä täällä paikalla, oikein hyvät keimit saatiin, mutta tällä kertaa Noa veti kaikista pisimmän korren, mutta palataan ensi kerralla asiaan, se on morjes! Yes.